Moi ja moi ja erittäin hyvää perjantai-päivää kaikille. Moni varmaan huomaa sen, että mä oon leikannut otsatukan. Mun ääni on myös maissa, koska mä olen kipeä. Mun aihe on nyt se, että ketä sä kuuntelet ensimmäisenä. Mä aloitan tämän varmaan nyt hassusti, mutta mä muistan edelleen sen päivän, kun mulle ostettiin toista puhelinta. Mä ajattelin silloin, että mä haluan sen yhden tietynlaisen puhelimen, mitä mä olin ajatellut. Mutta mulla oli paras kaveri silloin, ja se ei tykännyt sit puhelimesta. Niin mä en ostanut sitä. Mä ostin semmosen vaaleanpunaisen, mistä tykkäsin. Mä en oikeesti tykännyt siitä itse yhtään. Ja mikä tässä on ideana? Tässä on ideana se, että ketä mä kuuntelin siinä vaiheessa. Mä kuuntelin sitä mun kaveria, vaikkei mun olisi tarvinnut, koska mä olisin itse halunnut sen puhelimen. Mutta mä kuuntelin sitä mun kaveria, ettei se rupea sit jälkeenpäin haukkumaan mua. Ja sama koskee tätä mun otsatukkaa. Mä leikkasin tän tossa edellispäivänä. Ja siis se sairas paskamyrsky, mikä siitä nousi, se oli ihan jotain sairasta. Ja siis kommentit oli sitä luokkaa, että mitä vittua huora, että mitä sä teit sun hiuksille ja vittu sä oot ruma ja saatana ja perkele lähti lentoon. Mut sit mä rupesin miettimään sitä, että pitäisikö mun oikeesti kuunnella teitä, jotka on sitä mieltä, että mun hiukset on perseestä. Ei. Jos mä oikeesti kuuntelisin teitä, niin mä näyttäisin tasan samalta, miltä mä näytin 1,5 vuotta sitten. Silloin kun mä värisin vaaleanpunaiset hiukset, ensin reaktio oli hyi vittu saatana huora, mitä sä oot tehnyt sun hiuksille. Sit se laantui. Sit yhtäkkiä ne olikin kaikkien mielestä tosi ihanat. Värisin liilaks, ihan sama reaktio. Ja se sama kaava toistuu koko ajan. Se on ihan sama, mitä mä teen mun ulkonäölle. Otaks mä uuden lävistyksen, ostaks mä jonkun uuden paidan, teeks mä mun hiuksille jotain. Se on aina se sama kaava. Mistä tää on tullut? No yhteiskunnan paine. Sosiaalinen media, sä pystyt haukkumaan kaikkia anonyymisti niin paljon kuin sä pystyt. Ja voin lyödä vaikka vetoa, että suurin osa noista ihmisistä, ketä on haukkunut mua, niin jos ne tulis munkaan kasvotusten, ne ei pystyis sanomaan mulle sitä, että mä oikeesti vihaan sun hiuksia. Mutta mä tiedän sen, että se on helppo anonyymisti haukkua. Sit on niitä ihmisiä, jotka puolustaa mua. Totta kai mä oon otettu siitä, mutta teidän ei tarvii. Se on ihanaa, mutta teidän ei tarvitse, koska tämän blokkaamisen kauttakin mä oon kasvanut niin paljon ihmisenä, että tommonen kommentti se ei tunnu miltään. Jos mä itse haluan otsatukan, niin miksi mä en saisi leikata sitä? Mulla on ihan sama, vaikka koko maailma olisi mua vastaan siinä kohtaa, että mä leikkaan otsatukan, että mä olen ruva huora kaikkien mielestä. Mua ei kiinnostaisi, koska mä itse tykkään tästä. Että oikeesti tässä kohtaa mä tiedän miljoonia ihmisiä, jos niillä olisi tullut noin samat kommentit, ne olisi romahtanut ihmisenä ihan pohjalle, eikä ne pääsis sieltä ja ne tekis kaikkensa, että ne sais kasvatettu se otsatukan pois tai ihan sama mitä ois tehnyt ulkonäölleen. Mut niin, se on oikeesti, se on tosi raukkamaista haukkuu ihmisiä. Ja nyt varmaan moni sanoo mulle sitä, että sä otit ittees ton kaiken. En mä ottanut sitä itteeni. Mä haluan opettaa kaikille ihmisille, että on just semmonen kuin sä haluut. Tee just semmosia päätöksiä kuin sä itse haluut, koska jos sä itse tykkäät näyttää joltain, niin mitä väliä silloin, jos joku toinen sanoo, että se ei halua, että sä näytät tolta. Ja mä oon semmonen, mä en sano itteeni mitenkään erilaiseksi, mutta mulla on vähän erikoisempi tyyli mielestäni. Ja kyllä kuulun myös osaan massaa, erilaiseen massaan. Mutta mä tykkään tehdä asioita itse. Mä tykkään just meikata niin kuin mä haluun, värjätä hiuksia niin kuin mä haluun. Eikä mä kiinnosta, eikä koskaan kiinnostanutkaan. Nyt vanhemmalla iällä. Mä en ole ikinä oikeastaan kiinnostanut muiden mielipiteet. Totta kai ensi voi olla silleen vähän paska fiilis siitä, että ensimmäinen vastaanotto sille, jos teet jotain uutta sun ulkonäölle, on se, että sä oot paska ihminen. Mut sit kun sä rupeat kelaa sitä, niin sit sä mietit, että okei, että mitä väliä silloin, jos joku toinen on tota mieltä. Elikkä nuoret, muistakaa kuunnella itseänne. Ei muita. Ulkonäöllä te viestitte sitä, että minkälainen ihminen sä oot sisältäpäin, ainakin mun mielestä. Ja kuinka rohkea sä uskallat olla. Koska mulle tulee tosi paljon kommenttia siitä, että en uskalla värjätä hiuksia, koska pelkään mitä muut ajattelee. Kannattaa mieluummin olla vähän ylimielinen kuin semmonen tossutettava raukkis. Et mieluummin nostaa sitä leukaa vähän ylemmäs ja on ylpeä siitä mitä on. Tää on naurettavan pieni asia. Nää on hiukset. Hiukset kasvaa takas. Se on eri asia, jos mä olisin tatuoinut koko mun vartalon mustaks. Niin sitä ei kauheasti voisi muuttaa. Mut jotkut otsahiukset. Ei herra jumala! Mä oon oppinut elämältä sen, että kannattaa aina välillä ajatella vaan silleen, että ihan sama. Tai ei kiinnosta. Ei tietty liikaa. Mut hyvissä rajoissa. Sä teet sun elämästäsi kauhean raskaan, jos sä kelaat liikaa kaikkea. Mutta mä toivon, että video sai ajattelemaan joitain ihmisiä ja rohkaistumaan. Erittäin hyvää perjantai-päivää kaikille ja nähdään ensi videossa.
moi moi!